No niin, hei vaan ja tervetuloa katsomaan tätä videota. Viime videosta onkin jonkin verran aikaa, mutta eipä huolta. Minä kyllä yritän puskea näitä videoita täältä tulemaan. Välillä tosiaan saattaa tulla lyhyellä aikavälillä useampikin video, mutta sitten saattaa tulla välillä tällainen hieman pidempi väli ennen kuin taas on uusi video valmis. Mutta siis teen aina kun vaan suinkin mahdollista ja kun tulee sellainen tarve ja hyvä sellainen aihe mieleen, niin sitten isken kiinni tekemiseen. Okei, nyt hypätään Transformers-maailmaan ja käydään reipasta vauhtia läpi uusimmat uutiset ja havainnot uusista tulossa olevista kahdesta MPG-sarjan figuurista ja sitten yhdestä Overgear-sarjan figuurista, joka löi ainakin meitsiä jollakin moukarilla tajuntaan tai siis jotain. Eli hienoutta on siis tulossa Overgear-sarjan osalta, kyllä, näin on. Kuten myös MPG-sarjan osalta myös. Joten jos tällaiset aiheet kiinnostaa, niin jatka tämän videon katsomista. Nämä tuoreet kuvat ovat tosiaan peräisin Takara Toumin tuoteesittelyaitiosta Shizuka Hobby Show 2026 tapahtumasta ja siellä tosiaan Takara esitteli nyt sitten aika paljon näitä uusia Transformereita. Osa näistä esillä olleista esittelytuotteista oli jotain muuta kuin Masterpiece tai Overgear-sarjan figuureita, joten näin ollen ihan kaikki esillä olleet eivät minua nyt sitten henkilökohtaisesti ihan sillä tavalla loppuun saakka kiinnosta ja sen takia keskityn nyt sitten vaan Masterpiece ja Overgear-sarjaan. Ja tässä nyt nämä kaksi uutta MPG-sarjan Transformeria ja toisen näistä, tuon harmaan Blasterin ootkin jo nähnyt, jos oot katsonut minun aiempaa videoa Blasterista. Mutta nyt sitten tämä toinen on uusi variantti Beast Warsista tutusta Rhinoxista ja nimenomaan episodista nimeltä Dark Designs. Ja tuossa jaksossa ymmärtääkseni Megatron uudelleen ohjelmoi Rhinoxia ja siinä käy lopulta sitten niin, että siitä koituu enemmän harmia kuin hyötyä Decepticoneille. Ja Takara on nyt sitten päätynyt tekemään tästä uudelleen ohjelmoidusta Rhinoxista niin tällaisen uudelleen väritetyn variantin. Se aiempi Rhinox oli tosiaan tyyppimerkinnältään MP59 ja nyt tämä uusi variantti on sitten merkinnältään MPG26. Nämä Beast Wars-hahmot eivät ole ollut mulle läheskään niin tuttuja kuin ne alkuperäiset G1-hahmot, eli kyllä Transformereiden osalta mä oon todella old school tyyppi ja näin ollen ne alkuperäiset hahmot ja niiden se nimenomaan ulkonäkö on se juttu, mikä minua miellyttää ja kiinnostaa eniten, mutta mä oon sillä tavalla ollut kuitenkin avoin myös näille Beast Wars-hahmoille, että miksipä ei myös Beast Wars-hahmot voisi olla lähes yhtä hienoja ja kiinnostavia kuin alkuperäiset G1-it. Mä oon ehkä sillä tavalla niin kuin hiljaa hiipien lämmennyt myös näille Beast Wars-hahmoille, mutta pakko se on kuitenkin myöntää, että yhä ne alkuperäiset G1-it hahmot on se juttu minulle. Ja nyt sitten myös näille uusille Overgear-sarjan figuureille ja niiden versioille, niin nämä on ottanut myös hyvillä mielin vastaan ja ainakin nyt nämä kaksi ensimmäistä, ei kun hetkinen, 3. Kohta nimittäin tutustutaan ja katsotaan sitä kolmatta. Ja se on jotain niin kuin pum. mutta sitä ennen katsotaanpas näitä Blasterin kasettisotureita. Eli nyt tuolla tapahtumassa oli esillä eka kertaa myös sitten nämä MPG-sarjan kasettisoturit Ramhorn ja Eject. Eli sarvikuono ja sitten tuo kasettisoturibotti. Ja kukapa muuten tietää, vaikka tuo Eject olisi samalla myös Rewind. Eli Eject on tosiaan tää Blasterin sinivalko-värinen kasettisoturibotti. Ja sitten puolestaan taas Rewind on se samannäköinen hahmo, mutta vain mustavalkovärinen. Eli
jos mun pitäisi veikata, niin mä veikkaisin, että tuo on samalla, tuo Eject on nyt sitten samalla Rewind, koska kyseessä on sama muotti ja väri vaan sitten vaihtuu. Näiden osalta on vielä toistaiseksi epäselvää, että tuleeko nämä 2 tai 3 kasettisoturia Blasterin mukana vai julkaistaanko nämä omana settinä. Jos mun pitäisi veikata, niin mä veikkaisin, että Ramhorn, Eject ja Rewind julkaistaan oman tyyppimerkinnän alla omana settinä. Nimittäin nyt kun tiedetään jo, että Blasterin merkintä on tosiaan tuo MPG24 ja sitten puolestaan Rhinox-variantti on tuo MPG26, niin se ainakin sopisi sillä tavalla sopivasti, että Ramhorn, Eject ja Rewind olisi sitten siinä välissä merkinnällä MPG25, mutta se nyt sitten selviää aikanaan, että meneekö se sillä tavalla ja onko se niinku ihan sillä tavalla looginen. Se täytyy tässä vaiheessa sanoa, että koska nyt kun Blaster tosiaan julkaistaan, niin on aika varma, että jossakin vaiheessa Takara tekee tuosta samasta muotista toisen variantin. Ja mikäpä muukaan se voisi olla kuin Twincast. Eli se sinisen värinen kasettisoittimeksi muuntautuva botti. Eli itse ainakin odotan sitä, että myös Twincast tullaan nyt sitten näkemään ensimmäistä kertaa virallisena Masterpiece-kokoisena Transformerina. Pakko sanoa tuosta Ramhornista, että se ei nyt ainakaan niin kuin tällä hetkellä vielä näytä ihan niin hyvältä kuin tuo Steeljaw, mutta niin, joo, ehkä vähän vaikea lähteä vertaamaan, kun toinen on niin kuin sarvikuono ja toinen on tuommoinen niin kuin kissaeläin ja leijona, niin lähtiäpä niitä nyt sitten vertaamaan. Mutta niin, joo, ei tuo huonon näköinen tuo Ramhorn, joo, ei missään nimessä, että niin. Ja mielenkiintoista on sitten nähdä, kun tuo julkaistaan, että minkälainen design siinä on ja minkälainen se on muuntaa, niin joo, ja vihdoin hienoa, että Ramhorn tulee MP-kokoisena. Sitä on kyllä niin kuin odottanut. No sitten yksi mielenkiintoinen yksityiskohta tuossa Blasterissa, mikä tuli nyt sitten ilmi näiden uusien kuvien myötä, nimittäin tuo Blasterin kasvojen ilme. Takara on selvästi antanut Blasterille tollaisen niin kuin vakavan näköisen ilmeen ja tämäpä ei olekaan ihan mikään tuulesta temmattu yksityiskohta, nimittäin kuten tästä Blasterin piirrossarjan mallipiirroksesta nähdään, niin siinäpä Blasterilla on tuo sama ilme. Eli Takara on selvästi pyrkinyt nappaamaan ja taltioimaan tuon saman ilmeen nyt tälle figuurille. Moni saattaa muistaa ehkä Blasterin tai olettaa, että se on sellainen musiikkia soittava iloisen kuuloinen DJ-tyyppi, mutta niin tosiasia on se, että piirrossarjassa Blasterilla oli aika monesti myös aika niin kuin vakavan näköinen ilme ja vakavan kuuloisia vuorosanoja. Mutta niin joo, tosiaan tällainen yksityiskohta tässä figuurissa nyt ja nyt sitten jää nähtäväksi, että tuleeko tuon Blasterin mukana muita kasvolevyjä, esimerkiksi iloiset kasvot tai sitten jonkunnäköiset niin kuin huutavat kasvot. Vois niin kuin olettaa, että tämän mukana tulee muitakin kasvolevyjä, koska olisi se nyt vähän niin kuin tylsä juttu mun mielestä, jos ei tämän kaliberin figuurille tulisi muita kasvolevyjä mukana, niin toivotaan, että Takara sisällyttää muita ilmeitä mukaan. Kyllä se aina semmoista niin kuin vaihtelua tuo ja vaihtoehtoja, että kun näitä figuureita asettelee, niin se on sillä tavalla niin kuin hyvä, jos niitä lisätarvikkeita tulee kivasti mukaan. Sillä aiemmalla Blaster-videolla mä veikkasinkin, että tämän mukana saattaa hyvinkin tulla ne sellaiset piirrossarjasta tutut käsin asennettavat kaiuttimet ja kyllä näin on. Tuossa ne näyttäisi olevan ja tosi hieno juttu, että Takara sisällyttää nyt nuo kajarit mukaan, kun ne nyt kuitenkin on yksi niitä tunnetuimpia Blasterin juttuja, mitä sille nähtiin siinä piirrossarjassa, niin joo, tää on hyvä, että ne tulee mukaan.
Mutta kaiken kaikkiaan pakko sanoa nyt tästä, että tää alkaa muotoutua aika hienoksi setiksi nyt tää Blaster ja tämän kanssahan nyt eletään jo sellaisia aikoja, että mä veikkaisin, että nyt ei tarvi enää kovin kauan odottaa, tää tulee ennakkotilattavaksi ja sittenpä se alkaa jo selvitä, että minkälainen julkaisuaikataulu tällä setillä tulee olemaan. Toivottavasti tämä Blaster nyt tulee piakkoin ennakkotilattavaksi, koska se on samalla mitä luultavammin myös se ensimmäinen hetki, jolloin tästä nähdään ne ensimmäiset värilliset kuvat. Ja olisi kiva piakkoin nähdä, että miltä tämä figuuri näyttää, kun se saa maalin päällensä. Joo, mielenkiintoista odottaa. Sitten päädytään lopuksi tämän figuurin kuviin ja boom! Mä olin hetken aikaa sanaton, kun näin nämä ekat värikuvat. Siis tykkään siitä, mitä näen näissä. Elikkä Overgear-sarjan OG03 Optimus Prime. Ja tuo hiekan värinen väri, aavikko-olosuhteisiin pääsääntöisesti tarkoitettu naamioväri, jonka takara nyt on päätynyt valitsemaan tälle, niin oli aluksi itselle, että mitä. Mutta en joutunut kovin kauan näitä kuvia katsella, kunnes sitten silmä tottui ja ajattelin, että tuo värihän on itse asiassa todella hieno. Tällä kertaa tosiaan tämä Optimus ja tässä sarjassa muuntautuu tollaseksi panssaroiduksi ilmatorjuntakuorma-autoksi ja voi taivas. Tää on nyt Optimuksen osalta jotain sellaista, mitä ei ole nähty ja toisaalta hyvin ymmärrettävää, koska nyt on jo niin kuin nähtävissä, että tämä Overgear-sarja pohjautuu tällaisiin niin kuin nykyaikaisiin ajoneuvoihin, jotka on sitten raskaasti aseistettuja. Tää on ollut nähtävissä nyt näiden kahden ensimmäisen Ironhidin ja sen helikopteriksi muuntautuvan toisen figuurin osalta. Ja kuten tämän sarjan nimestäkin voi jo päätellä, Overgear, niin tuo sarjan nimi antaa ehkä jo osviittaa sille, että kyseessä on suoralla suomennuksella ylivaruste. Ja näin ollen mä luulen, että sitä takara on niin kuin tarkoittanutkin tuolla nimellä. Ja se sitten näkyy tällaisena, että nämä figuurit on tosiaan raskaasti aseistettuja. Tämä renkaiden sijoittaminen tuonne osittain jalkojen sisälle ja jalkojen taakse on nyt mun mielestä niin kuin hieno ratkaisu. Nuo ajoneuvon renkaat on kuitenkin niin kuin isot ja niitä on paljon ja luonnollisesti ne täytyvät sijoittua niin kuin jonnekin. Joten tuo, että ne on niin kuin suoraan jalkojen takana eikä jalkojen sivuilla, niin tää design on niin kuin siisti. Ja tää on nimenomaan sellaista, mitä ei ole niin kuin nähty Optimus-figuureissa. Tää on todella niin kuin näyttävän näköinen figuuri nyt. Tämänkin osalta nyt tilanne on se, että mä olettaisin, että tämä tulee lähiaikoina ennakkotilattavaksi, koska tää niin kuin, vaikuttaa olevan aika loppusuoralla, koska nyt julkaistiin jo nämä värilliset kuvat. Joten mä luulin, että ei tarvi enää pitkään odottaa, niin tää tulee ennakkotilattavaksi. Ja sittenpäs nähdään, että minkälainen on julkaisuaikataulu sitten puolestaan tällä figuurilla. Mutta tällaista Transformersia tällä kertaa. Kiitos kun katoit. Nähdään taas seuraavassa videossa. Alright, se on mo!